Et joskus se esimerkiksi sillä tavalla, että se lähtee kivasti liikkeelle ja sitten se kulkee, siis siinä ei jokaiseen kiveen ei matkalla itteensä kolhi, jokaisen mahdolliseen ja mahdottomaan, ei kukaan. Että se joskus menee sillä tavalla. Mutta prosessinahan se on joka tapauksessa sillä tavalla samantyyppinen, että sitä ruvetaan aukoon sitä tekstiä. Ja sitten tuntuu välillä, että kaikilla on sellainen tunne, että me jollekin langalle nyt ollaan päästy. Kaikista vihoviimeisintä on se, että kaikki tuntee, että me ollaan siinä langan vieressä, mutta ei ihan siinä langalla kuitenkaan. Tämä kuulostaa abstraktilta, mutta tämä ei ole sitä. Siitä tulee sellainen tunne, että tämä on niin kuin hirveän lähellä, mutta tämä ei ole kuitenkaan oikein. Tämä ei ole ihan nyt niin kuin sitä. Ja sitten kun sitä rupeaa oikomaan, niin sit sitä niin kuin tuntuu välillä, että kamala, että mä menen vielä kauemmaksi. Mennään koko ajan kauemmaksi tästä niin kuin. Joskus se saattaa jotenkin onnellisesti kloks, klaks, plomps lopussa mennä kohdalleen. Ei välttämättä. Mutta se on sitä hakua. Me haetaan sitten vielä eri rytmissä. Ohjaaja on usein kauhean kärsimätön, se haluaa, että haettaisiin nopeammin ratkaisuja. Näyttelijät on hyvin eri rytmisiä. Joku löytää sen vaikka varhain. Se on siis aina yhtä piinaa. Ja se on melkein joka kerta tulee sellainen mieleen, että minkälaista olisi olla luomuporkkanaviljelijä esimerkiksi. Ja harrastaa tätä. Ei vaineskaan tässä on ihan etuoikeutettu, kun on saanut yli 30 vuotta tehdä tätä hommaa. Ehdottomasti tämä on etuoikeutettu. Mutta että se prosessi, se on niin kuin hakemista. Kysymyksiä, ehkä vastauksia ei aina löydy. Ja se on siis usein ihan oikeasti epätoivoa. Että yöunet menee ihan oikeasti. Nyt mä en keksi siihen ratkaisua. Nyt mä en löydä sitä. Mikä tässä nyt mättää niin sanotusti. Ja sitten se joskus löytyy. Esityöhän siinä niin kuin siis yksi sellainen hirveän tärkeä asia on. Joskus sen ehtii tehdä paremmin, joskus huonommin. Joskus läjähtää käsiin sellainen käännös, että sinulla menee ihan turhaa aikaa siinä käännöksen, niin kuin, että mitä tämä tarkoittaa. Mutta että siis voi olla tällaisia, joskus kamppailee jonkun toisen kysymyksen äärellä, joskus ei, joskus työlästyy siihen kuvaan, mä oon hyväksynyt, että kuvan teitä ei toimikaan. Joskus. Ja sitten sitä hakee syytä jostakin muualta, kunnes se hakee sen syy itsestä. Sitten pääsee aina kuitenkin paremmin eteenpäin. Mutta että sanoin kuvauton prosessi. Mitä vanhemmaksi mä tuun sitä, vähemmän mä uskon sääntöihin. Että teatterissa olisi jotain sääntöjä. Että esimerkiksi pitää tehdä näin tai pitää tehdä noin. Että nyt jos tämä seisoo tässä ja sanotaan, että vaikka että lunta sataa, niin voihan se heittää vaikka riisiryyliä päällensä, sekin voi olla niin kuin ne. Tarkoitan sitä, että ei ole siis mitään, miten se pitää tehdä. Tai miten pitää näyttää rakkauskohtaus. Tai minkälainen on tappelu. Tai näin. Tai ylipäätään, että olisi sääntö. Ja sitten sellainen, että niin kuin mielenkiintoisempaahan se katsojalle, että siis tietyssä tilanteessa ne ihmisten reaktiot siinä näyttämällä, niitä roolihenkilöiden reaktiot eivät olekaan niitä tavanomaisempia. Että sellaistahan semmoista tuorettahan pitäisi aina sen jutu, tai siihen pitäisi löytää tuoreutta ja uutta. Mutta sääntöihin mä en usko enää ollenkaan. Mutta mä oon niin vanha, että mulla on varaa olla uskomatta enää niihin. Eikö se ole tällainen pretsel, että opi perusasiat, niin sehän opettaa niin kuin tällainen A, B, C. Perusasiat ensiksi, sitten voi niin kuin luoda mitä vaan. Vaikka toisaalta niin kuin siis meillä opetetaan näitä perusasioita niin kauan, että ihmisestä tyrehtyy luomisen kyky. Onhan tämäkin nähty. Tai esimerkiksi taidekoulutuksessa, että ei, kun ensiksi opetellaan piirtämään näin, näitä ympyröitä ja näitä. Ja jääkö se oma niin kuin sitten niin piiloon, että sitä ei löydykään enää koskaan. Mä oon lukenut nyt tässä viime aikoina ja pitkään tutkiskelun, mitä on niin kuin eri aikoina ihmiset sanonut teatterikoulutuksesta esimerkiksi, jotka on teatterikoulussa olleet ohjaajakoulutuksessa tai näyttelijäkoulutuksessa. Ja ohjaajat esimerkiksi, että se oma tyrehdytettiin, ettei saanut olla oma itsensä. Ja mä oon ruvennut pikkusen sillä lailla kerettiläiseksi, kun mä uskon, että siinä on joku tämmöinen vissi pedagoginen mieli olevinaan se, että ensiksi opetellaan just tämä tämmöinen peruskuvio tai jotkut tietysti perusasiat. Ja sitten ruvetaan niin kuin vasta se omaa tuomaan sinne. Mä oon ruvennut tulemaan sellainen kerettiläiseksi. Mä ajattelin, että miksi sä omaa saa kulkea, jos on voimakas siellä niin koko ajan. Mä en tiedä musiikkikoulutuksessa, että tietysti siinä on tällainen, että kun 5-vuotiaana pistetään roka kätteen tuohon tuo pienin viulu ja sitten vähän suurempi viulu ja sitä suurempi viulu. Että sinähän tietysti täytyy
oppia tuolla tavalla niin kuin ne perusasiat ihan varmaan. Ja sitten tulkinta tulee ja sitten puhutaan, että nythän on kypsä tulkitsee sitä ja kypsä tulkitsee tätä. Mutta mä en tiedä, onko se sitten tässä ohjaamisessa ja teatteri ja näyttelemisessä. Onko se siis se lättääminen ja se omaan poisottaminen niin kuin oikeastaan mielekästä? Mä en usko siihen. Musta se oma, se persoonahan siellä se tärkein.